Moikka! Mä oon mukana Indie Daysin ja Oral-B yhteistyökampanjassa ja Oral-B haastoi mut kertomaan, että minkälaisia kauneusrutiineita mulla on iltaisin ennen nukkumaan menoa. Ja näähän on aika rutinoutuneita nämä mun vaiheet, eli aina ensimmäiseksi illalla otan mun vitamiinit, omega-3 ja magnesiumit. Sen jälkeen tää maski pois, eli meikkejä vähemmälle. Ihan basic silmän meikin poistoainetta. Seuraavaksi pestää sitten naama ihan perustelta kasvainpesua. Ja puhdistusaineen jälkeen sitten vielä vähän kasvovettä. Hampaiden harjaus, joka iltainen rutiini. Aika varmaan monella muullakin. Käytän Oral-B:n White, tällaista uutta 3D White hammastahnaa. Noniin. Jees. Sitten vielä viimeiseksi yövoidetta vähän kasvoille, niin mullakin tosi kuiva iho, niin tää vaatii ihan sairaasti rasvausta joka välissä. Noin, valmiina nukkumaan.